Eli mun nimi on Ikenne Ikiguanu, organisaation nimi on Mielen avain, joka on osa sosiaali- ja terveysministeriön rahoittamaa KASTE-ohjelmaa, joka on Etelä-Suomen suurin mielenterveys- ja päihdepalvelujen kehittämishanke. Ja sitä hanketta projektia hallinnoi Vantaan kaupunki ja Mielen avain, ja mä oon tämän Mielen avaimen hankehallinnon assistentti. Meillä on tämmöinen kokemusasiantuntijakoulutus meneillään, ja nämä koulutettavat käyttää Viopea siis ihan opetukseen ja kommunikointiin. Tutkin muita sähköisiä oppimisalustoja ja tutkin vähän sitä ja kilpailutin muihin ja sen perusteella tehtiin valinta. Yksinkertaisesti se on vaan helpompi käyttää ja käyttäjälähtöisempi. Sen kautta se on vaan helpompi käyttää kaiken kaikkiaan kuin ne muut. Se on ollut aika helppokäyttöinen ja tosi yksinkertainen mun mielestä ja sen kautta on ollut tosi hyvät kokemukset. Ihan on tosi positiiviset kokemukset ollut tähän asti. Ehkä just se helppokäyttöisyys siinä, että siinä ei ole liikaa pikkusälää laitettu ja se on tosi yksinkertainen käyttää. Se on mun mielestä se, mistä mä eniten pidin siitä.